Jaaha, hyvää päivää vaan. Ja tämä netti, tämä se on sitten vihon viimeinen keksintö, sanon minä. Että minkä takia tämmöiseen helekatimoiseen hurruun, mikä on ja markkinamaailma ja kaikki tämmöinen, mitä tämä tieto ja tämä yhteiskunta, kaikki nyt, niin me ollaan ihan rauhassa täällä korvessa saunamökin ja mökin juuressa. Me ei tarvita mitään nettiä. Kaikki pelaa ihan hyvin. On niin rauhallista, yksinkertaista, mukavaa. Ja tuossa kun oli Eurooppa-päiväkin, niin myllevät niin paljon, että silmiä, korvia ja kaikkiin käy ja räiskyttävät ja räpsyttävät. Ja pitäisi olla Eurovision laulukilpailu, niin siellä riehuu puoli kansoo, jostakin riehuu lavalla ja räpsyttävät ja ripsuttavat ja pyörivät missäkin pöntössä ja mikä tulloo mistäkin taivaasta. Että ei minkään näköistä nettiä eikä tuommoista hurua tarvi, että ihminen on paljon terveempi, rauhallisempi ja kivompia kaikki muutkin ihmiset, että maailma myllää siihen malliin ja hitton nuo netit ja syvempää järven pohjaa. Kyllä, mitä varten ne meni pakottamaan meidät tähän? Vaihtoehto pitää olla. Mutta kun Suomen kansa on niin hemmetin tyhmää, että ne hurahtaa vaikka mihin. Kiitoksia paljon ja toivottavasti tästä tulee nyt keskustelua tästä netistä, miten nämä ihmiset pärjää, joilla ei ole nettiä ja miten me halutaan pärjätä eteenpäin. Kiitoksia oikein paljon ja keskustelua.